No niin, nyt lähti kulkemaan. Otetaanpa tuosta näytille. Täällä on tosiaan pöytävaraukset voimassa ja laitan hetkeksi screamin näyttämään nurkkaan, jotta ei tältä tule liikaa informaatiota. Käydin varmaankin ulos. School. Right. Sitten katsotaan kengän kärkiä hetken matkaan. Noin. No niin. Tässä nyt sitten olemme paikassa, jossa voi ilmeisesti juuri ja juuri turvallisesti pöräyttää kameran paljastamatta, ketä kaikkia täällä paikalla on. Aha, kameran jälleen lukitus vielä paikalleen. Tuosta tulee ihmisiä, joita en välttämättä halua tässä kohtaa näyttää, ketä siellä kulkee. Tässä on jokunen tunnettu poliitikko löydetty tuolta jo sisältä pöydästä istumasta, mainitsematta erikseen ollenkaan, mistä puolueesta mahdollisesti on kysymys. Klassinen tamperelaispaikka kyseessä. Mikäs verran täällä on tätä valoa? Tätä on aika huonosti valoa. Täytyy pikkasen katsoa paikkaa tuosta myöskin vielä. Noin. Ja no niin. Täällä ollaan Tampereen sydämessä Ohranjyvän kulmalla tekemässä taas historiaa. Suomen sisu on kunnostautunut kuulemma valtaamalla puolueita sisältäpäin, asettamalla hallituksia, tekemästä ties mitä. Nyt meillä on tässä etusivullamme muistaakseni Facebookissa tällä hetkellä on tukilauseena mainittuna, että olemme Raipen takana ehdottomasti olistava kousta odotellessa. Ja tosiaan piti tulla ulos tuolta Ohranjyvästä ihan sillä ajatuksella, että tässä ei ole tarkoitus näyttää osallistujien naamoja tästä kokouksesta. Siinä on itse asiassa Suomen sisulla pitkä perinne. Meiltähän on vaadittu muun muassa jossain kohtaa jäsenrekisterin avaamista, joka tämä toimittelija, joka sitä vaati, ilmeisesti olisi sitä mieltä, että hänen mielestään meidän kannattaisi rikkoa lakia. Mutta Suomen sisulla on yhteiskuntakelpoinen organisaatio, joka ei siltään tällaiseen vedettelyyn lähde. Niin sen verran tässä minulle kerrottiin, että sanottiin, että ei saa paljastaa, onko että onko Paavo saapunut paikalle kokoukseen vai ei, ja myöskään ei ole morjens. Eli aivan joo, peremmälle vaan, siinä on varauspöydissä tuolla. Siellä on tosiaan, siellä pöydässä on varauskello 19. Niin, pidemmittä puhetta. Tässä on hyvin mielenkiintoista kokousta. Meillähän tämä organisaatiohan on sikäli kiva, että tämähän ei ole puoluesidonnainen ollenkaan, että vaikka teemme suomalaista politiikkaa, niin teemme sitä hyvin laajalla spektrillä. Taidaanpa itsekin mennä katsomaan, mitä kaikkia tuttuja tänään tuonne on tullut paikalle. Näin lyhyemmän kaavan mukaan tässä päätän raportin. Täytyy vielä toivottaa tietysti oikein hyvää puoluekokousta huomenna hyville entisille veljille, jotka ovat paikkakunnille saapuneet, ja toivottavasti myöskin tuleville veljille. Meillähän on huomenna aamuna sitten kello 10 tuolla runsaalti tapahtumia tarjolla tuolla Tammelan torilla. Nähdään sieltä. Moi! Thank you.
Tässä ollaan Ohrenjyvän edessä Tampereella. Siitä sisältä tulin ulos tänne ihan sillä ajatuksella, että ei ole tosiaan tarkoitus kuvata pöydissä olevia henkilöitä, ketkä täällä ovat täällä incognito, se kuuluu oikeastaan meillä jo perinteisiin, eli jäsen asioita meillä ei avata. Sehän on itse asiassa jo lain vaatimus tällä hetkellä, henkilösuoja on hieman toisenlainen kuin silloin minunkin nuoruudessani, mitä ilmeisesti eräätkin toimittelijat kuvittelevat edelleen laintilaksi, että jäsenrekisterit olisivat jotenkin julkisia, kun ovat vaatineet muun muassa sinua julkaisemaan jäsenrekisterissä. Eli en kuva sisältä, tässä on tosiaan muutama tunnettukin poliitikko jo kulkenut tuosta ovesta. Ja itse asiassa ensimmäinen kiireinen oli joutunut lähtemään toiseen tapaamiseen aina hetki sitten. Harmittavaa sinänsä. Ihan kaikki päättäjät eivät ole paikalla päättämässä näistä tärkeistä asioista. Silloin, no, tuttuja naamoja kaikki tähän asti olleet, ketkä tässä ovat olleet. Muutama tuntematonkin naama tuolla on, katsotaanpa, ettei sellaista. No, kuitenkin, kun en minäkään ihan voi tuntea kaikkien tuhansia sisulaisia. Toki siellä joku sellainen on, jota sitten kuitenkin olisi minun uusia tuttavuuksia tältä yhdeltä katsotaan. Sen verran käskettiin sanomaan, että en saa kommentoida, onko Paavo saapunut paikalle tai ei. Raitto on paikkakunnalla varmaankin jo, mutta hänelle esitämme siis kannatuksemme ja menenpä tästä itsekin tuonne sisälle osallistumaan tilaisuuteen, joka hetken kuluttua alkaa tekemään suuria päätöksiä. Ja tervetuloa myöskin Tammelan torille huomenna aamuna, siellä on 10:00 runsaalti poliittista webinaaria paikalla. Siellä on erilaisia sinisen sävyjä havaittavissa muun muassa All Shades of Blue. Nähdään siellä. Moi!